No niin, kattokapa ympärille. Tässä on Muotkatunturi erämaa. 6 päivää olisin vapaata, niin lähdettiin tuon Matin kanssa pyörähtään tässä pikkuvaellusreissu. Koskaan en ole aikaisemmin täällä Muotkalla käynyt, mutta ensivaikutelma on ainakin se, että maasto on todella helppokulkusta. Ja sitten vielä kun tuo ruska pikkuhiljaa hiipii puiden lehtiin, niin voi olla melko komiat maisemat. On ne hienot jo nyt, ei siinä. Mitään kiveä hakattua suunnitelmaahan meillä ei tälle reissulle nyt ole, mutta jonkunnäköinen lenkki heitetään varmaan tuosta Peltojärven ympäri. Sinne se uppuaa. Minä en tuu tästä, joo. Kierretään. Poppasitko pahasti? No pikkusen kastukengät. Tässä olisi ensimmäinen annos kuule sulle valmiina. Jaa. Minäpä tarjoilen. Nyt vähän menee hutiin, mutta... Noin paljon maistuu. Jääkö niitä makkaroita nyt? Jäi, minä jätin puolet itelle. Jaa, kiitos. Syötkö ketsuppia? Tietenkin. Tietenkin. Katos. Kiitos. Mäpä lähden koppaan. Joo, se matka jatkuu. Ollaan nyt matkalla tuonne Peltojärven eteläpäätyyn tänne. Väittävät vielä, että se olisi kalainenkin järvi ja isoa rautua. Mutta ei hirveästi kannata ottaa ehkä niin isosta ja syvästä järvestä kallaa rannalta heittelijälle. Mutta on tällä näitä lampia, mitä voi kokeilla. On kyllä hienon näköistä maastua. Ei irtosi. Mikä siellä on? Mikä siellä on? Missä ne sinun kalat on? Tällä järvessä. Kyllä siellä kallaa on, mutta en minä saanut niitä ylös. Jaa. Joo, siinä se olisi Peltojärvi. Mä johonkin tuon rantaan pistetään leiriin. Mennään nyt vielä pikkusen eteenpäin. Voi.
Eiköhän nuolaan ole. Kiitos. No niin, siinä olisi illan eräherkku. Tortillaa, päällä on haperoita, kesäkorpitsaa, sipulia, fetajuustoa, makkaraa ja ketsuppia. Kyllähän tätä syö. Ihan makiastihan tuo riippumatonsa nukutti viime yön. Enkä mätkähtänyt maahan sieltä kuin kerran vaan. Tehtiin nyt sitten tälle päivää semmonen plääni, että kun tuossa Peltojärven eteläpuolella kohoaa ainakin meidän mielestä alueen korkein tunturi Kuorvikotsa, tuttavallisemmin Karvakotsa, niin lähdetään sitä nyt huiputtaa sitten. Ihan komian näköinen tuommoinen vähän terävämpi huippunen töntyrä. Sitä voisi ollakin sitten ihan makiat maisemat ainakin, jos tuo keli pyssyisi tämmöisenä. No niin, saavuttiin tämmösen lammenrantaan ja pistettiin leiri tuonne pystyyn. Taustalla näkyy itse Korvakotsa, mutta nyt täytyy sanoa, että tunturit saa odottaa, nimittäin tuossa lammessa vaikuttaisi oleva jonkun verran kallaa huiputettavaksi. On se kalamies. Oi, älyt, en mä saa tätä. Mä saan sitä ottaa. No minäpä otan. No niin paksu. Minäpä. Aivan kauhea kokoinen hauki. Hui kauhea. Sitä on tultu kalapaikoille näköjään. Ainakin haukia. Haukia ainakin. Kyllä tuollakin pintoa tuolla. Niin on. On siinä jotakin. No yli se meni. Ja minun pitää vissiin mennä perässä.
Nyt kun katsoo karvakotsaa tuolla horisontissa, niin alkaa kyllä tuntua, että olisikohan sitä pitänyt kuitenkin lähteä sitä sormusta kiikuttaa tuonne päälle. No niin, huomenta täältä Mati Haukijärveltä. Kannattaa riippumaton kanssa huomioida, että tämä ei ole ihan yhtä lämmin majoite mitä teltta on, koska tästä pyyhkii koko ajan tuuli yli ja sitten nämä tuppaa nämä makkuupussin laajat painumaan tuohon mattua vasten. 5 aikaa olin yöllä herreillä ja ei näkynyt järveä ollenkaan, oli aivan sumuun peitossa ja 2 astetta oli pakkasta. Ei ollut mikään lämmin -7 pussilla nukkua. Mutta täällä ollaan. Aamupalan laitto. Näin se äkkiä täällä muuttuu. Lehet puttoilee puusta, mutta me saatiin teepaitakelit. Käännettiin tälle aamua nokat takaisin kohti sitä Peltojärveä. Ja sitten sieltä mennään sitä länsipuolta takaisin Muotkan ruoktuun. Saa nähdä, jos tuo keli pysyy tämmösenä, niin sehän saattaisi olla ihan hieno huiputtaa se peltoaivi siitä järven rannasta. Yksi niitä korkeimpia huippuja täällä sekin. No niin, päästiinpä tänne avotunturiin. Ja on maaruska. Peltoaivi huippu nousee tuossa ihan nokaeessa nyt. Ei muuta kuin sinne päälle. Se on siinä. Siinä on huippu. En tiedä miten vertautuu Everestiin, mutta kyllä täältä näkyy koko maailma. Jaa, mihinkähän Saharan laitamille sitä nyt on saavuttu? Onpa merkillinen paikka.
niin kostia ilma ollut, että ei ole sukat kuivannut yön aikana niin yhtään. Se on mentävää märille. Mutta ei se ole enää kuin valitettavasti viimeinen kokonainen päivä meillä eessä tässä. Tätä vaellushommaa. Sitten spesiaali Jippo. Mulla on täällä ollut villapajan alla 1 sukat tämä aamu. Onko nämä yhtään kuivemmat? No ainakin ne on lämpimämmät. Putosin matosta. Kovastihan me tänne tullessa Matin kanssa uhottiin, että joka ilta sitä istutaan nuotiolla ja paistetaan kallaa. Mutta vähemmän yllättäen toisin kävi. Aika tyhjiltä on vaikuttanut nuo kaikki lammet, mitä on kovasti koetettu ronkkia. Silti kyllä yksi reissun kohokohtia on ollut se Matin hauki. Melkoinen mörkö. Eikä tuo nyt niin paha on. Meillä onneksi tuo eväspuoli ollut omasta takkaa ihan hyvin hanskassa. Kohta olisikin vuorossa sitten reissun viimeinen lounas. Meillähän kävi tässä nyt semmonen, että harhaannuttiin vähän toisistamme Matin kanssa. Ja arvatkaa kumpi meistä lähti oikeaan suuntaan. No en ainakaan minä. Näyttäisi että on lähtenyt kiertämään väärää tunturia. Joo. Ei se mitään. Meillä kuitenkin on Matin kanssa yhteinen päämäärä. Tuossa pitäisi lähellä olla kota. Ja siellä oli tarkoitus lounastaa. Niin mä veikkaan, että Matti on siellä istuskelemassa ja nauramassa partaansa, että minkälaisen tolskun kanssa se on taas lähtenyt liikkeelle. Onneksi täällä on ihan hyvät näköalat ja maisemat, niin mä oon melko varma siitä, että missä mä oon. Muistakaa vaan tekis sitten suunnistaessa, että ei yleensä kannata uskoa sitä ensimmäistä intuitiota siitä, että missä sitä luulee olevassa. Sitä tuppaa aina katsomaan karttaa vähän ylioptimistisesti. Jaa, täällähän se isäntä istuskelee. Minä kävin vaan vähän maisemia katsomassa. Mä katsoin, kun ne alat kiipiä sitä
vastapuolen rinnettä ylös. Mä arvasin. Millä mä haen tuon miehen tuolta pois, että tulee tuolla pitkä reissu se tuonne läpi. Voi kauhea. Semmonen kota. Joo, sitten syömään. Mutta kyllä se mahtaa auringossa olla mukavampi. No niin, kohta lähtee paistumaan sitten. Mikä todennäköisesti jää meidän viimeiseksi ateriaksi erämaassa. Pyhä juustoleipä. Annahan mennä. Voi kauhea. Tämmöstä herkkua. Meneekö tasaa, jos otat tuon vielä? Yes. On se hyvä. Ihan hyvä. Minä luulen, että me jäädään Matin kanssa nauttimaan vaelluksen viimeisistä hetkistä tänne. Katsotaan sitten, missä nähdään seuraavan kerran. Lopputekstit. Alueen korkein tunturi. Kuartsi. Mikä se nimi oli? Kuarvikotsa. Ja koitetaan sitä se itälaitaa jatkaa sitten. Anteeksi, länsilaitaa. Jaa, toukkakin on tällä sukassa. Herkkuaromeita.